Moi, me ollaan Anne ja Onnikki. Onnikki on keskikokoinen villakoira, tällä hetkellä 3 vuotta ja 3 kuukautta vanha ja mä oon melkein 60. Mä oon kisannut vuodesta 2005 ja harrastanut agilityä vuodesta 2003. Mulla on ollut aikaisempia koiria, keskikokoinen villakoira Diva ja Espanjan vesikoira Maskotti, jotka on kisannut SM-tasolla. Ja Onnikin kanssa meillä olisi tavoitteena päästä agility-radoillakin 3. Tällä hetkellä ollaan 2. Hypäreillä ollaan jo 3. Ja 2 sertiäkin on. Tavoitteena olisi saada kontaktit varmoiksi. Meillä oli ensin juoksarit, mutta sitten loikittiin ja mä koulutin uudestaan pysärit. Ja sitten vauhtia me tarvitaan lisää, että päästään sinne SM-tasolle.